me tullaan ovesta. Tässä on tolleen. Ja tässä on nyt patio. Tässä keskellä. Moi! Eli nyt me kävellään. Ja me vaihdettiin, te ootte nähnyt ehkä mun huoneen. Nyt me laitettiin toi tonne ja tuolla on tolleen. Me tehtiin tossa äsken se 30-60 faktaa tossa. Mä olin tossa ja Nea oli tossa. Ja mulla on ihan kynnet. Tossa on mun sohva ja tuolla on meidän ulkopaikka. Ei se näy kunnolla. Ja tossa on jotain. Mut mä en oo täällä, älä kuvaa mua enää. Sitten tossa on noit Nean tavarat ja tossa on chipsit. Ja täällä on kaikki. Siinä on se tossa. Ja tältä se näyttää ja kivan näköinen, tuli enemmän tilaa. Ja tää on täällä hienoa. Tää on ehkä mun lyhyin video. Ja tuolla mä nukun. Ja me toivotaan, että me saadaan mahdollisimman paljon tykkääjiä ja katsojia. Ja tilaajia. Moikka! Moikka!